Toni, reilu vuorokausi IFK-otteluun. Mikä on tilanne joukkueessa? Hyvä fiilis ja kiva päästä pelaamaan derby. Ne on ollut aina hienoja tapahtumia ja sitten saada samanlainen taas. Mites pelaajatilanne? Ootko tyytyväinen siihen miehistöön, mikä on saatavilla? Pelaajatilanne on hyvä. Et oikeastaan ainoastaan toi Dylan ei ole vielä saatu maskia, sopivaa maskia miehelle, niin hän ei ole käytettävissä. Ja tietysti Santeri pitkäaikaispotilaana, Dani tulee takas. Tietysti vähän pitää miettiä sitä, ehkä kokeillakin jotain, että mikä on se kaikista toimivin kokonaisuus, millä saadaan niin kuin Dani siis sisään, koska topparipari on pelannut tuossa hyvin. Oikeastaan niin kuin kaikin puolin hyvä tilanne mun mielestä pelaajistossa. Ja sitten tietysti aina pitää miettiä näitä meidän nuoria pelaajia. Että esimerkiksi Masa on pelannut tuossa pari tosi hyvää peliä viime aikoina. Ja samaan aikaan sitten on tärkeää, että nuoret pelaajat pelaa säännöllisesti ja pitää miettiä, onko esimerkiksi kannattaako pelata torstaina isot minuutit noilla nelosen paidassa ja tietysti myös muitakin nuoria siinä on niin kuin formit aina vähän heittelee ja sitä kautta niin toi noilla nelosen ykkösen paikka on meille erittäin tärkeä, koska sieltä saadaan niin semmoisia pelejä, jotka todella kehittää nuoria pelaajia ja vaatii heiltä ihan eri tavalla kuin kakkosen pelit. Ja samalla sitten saadaan myös esimerkiksi Kevinille saadaan tosi tärkeitä minuutteja todennäköisesti torstaina 0-4 pelistä, joka sitten samalla ottaa myös sitä 0-4 joukkuetta, jotta saadaan niin kuin mahdollisimman hyvää tulosta myös sieltä. Kyllä. Paikallisottelu, derby, olet varmaan tähän aikaisemminkin moneen kertaan vastannut, mutta mitä kattotasolla tämä merkit? Onko tämä sulle yksi semmoinen tuolla kalenterissa päätapahtuma vuodessa? Tietysti kaikki tietää sen, että tämä on niinku se peli, missä on paras fiilis, on katsojia eniten ja onhan tämä niinku suomalaisen jalkapallon semmoinen niinku tällä hetkellä semmoinen niinku huipputapahtuma, seurajalkapallon huipputapahtuma tuossa kotimaisessa liigassa. Tietysti nyt niinku varsinkin toivoo, että tulisi semmoinen oikea korkean intensiteetin peli, tulisi paljon tunnetta ja actionia kentällä ja katsomoa sillä tavalla, joka sitten niinku, tässä on tärkein peli edelleen huominen tuossa, mutta samalla valmistaisi meitä mahdollisimman hyvin sitten seuraavaa viikkoa. Kyllä. Muutama sana IFK:sta. Mitä mieltä vastustajasta? IFK on pelannut tuloksellisesti oikein hyvin. Onko heillä hetkinen 8-15 pinnaa tuossa. Tietysti talvella kohdattiin jo 2 kertaa. Ehkä siitä on aavistus muuttunut siltä, että he ovat erittäin niin kuin kärsivällisiä omassa pallonhallinnassa aika monella pelaajalla. Liikuttaa palloa sillä tavalla, joka tekee sitten tietysti sen, että he myös saa pidempiä pallonhallintajaksoja peleissä. Ja heitä on ehkä vaikeampi myös paineistaa sillä tavalla, koska on paljon pelaajia pallon lähellä ja pallon alla, niin se vaikuttaa myös siihen. Ehkä vähän vähemmän on sillä tavalla, mitä verrattuna talveen, he halusivat prässätä tosi aggressiivisesti oikeastaan koko ajan, mitä sitten nyt on ehkä sitten tullut semmoinen vähän rauhallisempikin vaihe siihen ja putoavat sitten niin kuin välillä selkeästikin matalammin puolustamaan mielellään, mutta niin kuin mielenkiintoinen joukkue sillä tavalla, että on paljon erilaisia rotaatioita tulee heidän hyökätessään ja erikoistilanteessa on tosi paljon erilaisia variaatioita ja niin kuin sanottu, pelannut tuloksellisesti hyvin, että uskon, että saadaan niin kuin, myös jalkapalloisesti taktisesti saadaan niin kuin hyvä peli ja niin kuin sanottu, niin toivotaan tosi semmoista niin kuin paikalliskappaleen luontaista niin kuin korkeata intensiteettiä ja paljon taklauksia ja sellaista. Hei, odotetaan innolla huomista. Kiitos paljon. Kiitos. Huomenna on derbypäivä. Toivottavasti saadaan mahdollisimman moni klubifani paikan päälle katsomaan peliä. Come on, klubi!